Morjesta. No niin, nyt olisi tämä kohtu hyvällä mallilla nyt. Tai sain tosiaan tää etupää nyt kasattua. Eli tämän S1600 rallikorjasarjasta. Tän etuosan. Käydään kattoo vähän miltä tämä näyttää. Hirveästi hyttysiä ja kello on nyt 12 tässä. Tää on vähän hämärää jo. No joo, eli mä sain tämän nyt tästä tänne sovitettua. Sitten mä vähän noita kaaria tästä muokkasin. Ihan pikkasen maraasia nyt älyttömästi, mutta jonkun verran kumminkin. Ei oo ihan vielä kunnolla tämä kiinni, mutta jollakin lailla ei nuo valot hai tähän sovi tietenkään, kun tämä on eri autoon tarkoitettu tää korisarja. Tai yhtä uudempaan malliin. Tämä on 2003 ja vanhempi tämä ja tämä on tarkoitettu 2004 ja uudempaa. Siinä tosiaan ainut ero tuo. No näköjään nyt tuo kohta on tossa ja sitten tuolla tää puskuri on pikkasen niinku matalampi. Mä en tiedä korjaanko mä ton tosta sitten jotenkin. Se on hyvin yhdellä nippusta tossa kiinni. Ja tietenkin se on tää näihin lokareihin kiinni tietty. Mutta joo, tämän näköinen. Tää on aika härski. Vaikka itse sanonkin. Mä oon ajatellut kyllä vaihtaa nuo etuvalot toisenlaisiin, niin mä en nyt alkanut vielä tästä kuiduttamaan. Tuohan mistusta umpeen sitten vaan, mutta katsotaan nyt millä lailla mä sen teen sitten. Tämä ihan mukavasti levitti. Mä katoin, niin aika paljon saa spaceria laittaa. Tuonni jäi tommonen pieni rako, mutta mä saan sitä jonkun verran korjattua, kun tämä konepelti on liikaa täällä päin ihan pikkusen. Niin mä saan sitä tosta pikkasen fiksattua. Et sinne jää sitten niinku puolet vähemmän suurin piirtein tosta tilaa. Laittaa välystä tuonne noin, niin se on sitten paremman näköinen. Mutta joo, ihan siisti on kyllä. Mä tästä tosiaan, siellä näkyy vähän jotain teippejä, mutta tosiaan tosta otin 6 senttiä. Otin alaspäin tätä reunaa, niin samaa kuin mitä otin tuolla takana, niin ei pitäisi tulla sitten niin hullun näköinen kummiskaan. Näitäkin mä pikkasen jatkoin takaosia ja tänne tuli tämä luukku nyt. Mä ehkä ostan tähän uuden luukun ja mä muotoilen sen vaan oikein muotoiseksi sitten. Ehkä. Kun tämä on muovia. Mä ostan on metallia, mutta onkin muovia. Mä tein tänne tämmösen adapteri. Nyt voi näkyä vähän paremmin. Oli muuten pikkasen työmaa tehdä tämmönen metallilärpäke. No, mut tulipa sekin tehtyä. Ja tohon vaan tein soppelin kokoisen reijän. Niin se oli sillä selvä. Ei mikään liian haastava homma, mutta mä teen tohon varmaan sitten uuden jossain vaiheessa. Niin katsotaan sitä sitten myöhemmin lisää. Aika härski on. Aika härski. Niin kuin tässä vaiheessa jo niin on kyllä härskiä. Tästä lähti aika mukavasti painoa pois tästä autosta jo nyt. Tein ihan hirveän montaa kiloa, mutta niinku siis nuo etulakarit ei paina yhtään mitään oikeastaan ja etupuskuri ja takapuskuri on melkein ilmaa. Se on kyllä hieno homma se. No joo, eli seuraavana hommana olisi noiden valojen modaus, mutta mä varmaan vaihan ne Alfa Romeo 159
etuvalot tähän näillä näkymin. Täällä on ihan järkyttävästi hyttysiä. Aivan järkyttävästi. Niin mä en tosiaan näitä viittinyt alkaa muokkaamaan vielä. Sitten toinen homma on tuo puskuri tonne ja tommonen. Tuolla näkyy tuo rako. En tiedä teenkö mä sille sitten jotakin. Katsotaan. En uskalla vielä sanoa mitään. Ja sitten tuo bensatankin luukun. Sille pitää tehdä jotakin muutosta vielä. Ja sitten on pohjatöitä ihan älyttömästi. Ja tuonne kuuluu joku lippa tonne alas. Tuonne noin. Mutta mulla ei semmoista oo. Ja sitä ei saa mistään. Mä en tiedä teenkö mä itse tonne jonkunlaisen lipan tonne alas tai jotain muuta semmoista. Aivan järkyttävästi hyttysiä. No joo, on tossa vielä hommaa. Paljon hommaa. Jatketaan tätä kun tästä ehditään. Morjens.